Hyvät ystävät, media vaikenee kommunistidiktatuurimaiden ihmisoikeusrikoksista ja keskitysleireistä. Näissä keskitysleireissä on kuollut kymmeniä miljoonia ihmisiä, eikä yhtään ole tuomittu, eikä Suomen media millään tavalla paheksu tätä asiaa. Onko Suomen media täysin kommunistia alussa? Siis kansanmurha, oliko se minkä värinen tahansa, niin se on kansanmurha. Mutta tässä nyt on tullut poliittiset tarkoitusperät tällä medialla, että jauhetaan viikkotolkulla muun muassa sitä homoutta jatkuvalla syötöllä koko ajan sitä ja sitten tätä kaikkia rasismia ja fasismia ja jatkuvalla syötöllä. Mutta media unohtaa ja tahallaan Neuvostoliiton tekemät hirmuteot. Siis sillä on poliittiset tarkoitusperät, että siitä vaietaan. Ja siitä ei kirjoita mitään. Tämä on ikävää, että Suomessa ei ole vapaata lehdistöä. Ja jos joku on joku vapaata lehti tästä mafiasta, niin sen kimppuun käydään välittömästi, joka kirjoittaa totuuden. Mutta tämä on ikävää, että aina kirkkoa myöten yhteiskunta on joutunut ja koulu myös kommunistien käsiin.